pistää kahvia, ei tarvitse tiskata, satana. Joo. Eikä siinä uusi päivä ja lähtee hakemani varmaan sänkyä tuossa. Jenkkisänky käyvä hakemassa ja saa sitten tuon pikkusen helvettiin tuosta ja näin nikkäs. Siitähän se lähtee tuossa päivän liikenteeseen ja näin. Ja sitten minä ajattelin, kun sitä on nyt kyselty paljon, niin potturadiota, niin kyllä minä varmaan se potturadio, niin tuossa ennen kesseä, niin laitan tulille. Näin korona-aikaan sitten, niin piristän minä ihmisiä ja ysäri. Potturadiohan on ysäriradio pääasiassa ja mulla on serveri sille palaamina, joka piti sitä ennen, niin samalla serverillä voi pyörittää, mutta ensin pitää sen hommata vähän vehketä. Mikserin uusia talla ja sitten varmasti pitää just kerran kuukaudessa niin kuin ennen niin sitä ja näin poispäin, niin se on kanssa ihan mukava harrastus, se vaan potturadio ja näin, niin pitää se nyt radio lyödä tulille, niin näin niin. Mutta ei kai siinä sen kummasempia. Lähdetään tästä niin sängyhakuun ja näin. Katsotaan mitä päivä tuo tullessa niin sanotusti. Se voi tulla tullessaan ihan mitä vaan. Mitäs muuta sitä on kyselty? Sittenhän on kyselty, että missä minun vene on. Niin vene on vielä siellä Aatotallissa siellä entisessä osoitteessa. Ja siellähän se jytköttää olla paikalla. Ja kyllähän minä sen niin siirrän sitten tuossa. On mulla veneelle paikka ja kaikille muillekin vehkele on Dingerdokille ja näille, niin laitteistolle löytyy paikka, ettei hätää tule sen suhteen. Ja meikäläinenhän ei niinku, minähän asun rivitalossa, että minä en asu tämä ei ole kerrostalo 2, vaan rivitalo, että rivitalossa on kyllä oikeastaan mukavampi asuakin, että mua tasolla ja sitten on kuitenkin semmoinen pikkuinen jonkunlainen takapiha siinä ja näin nikkästi. Takapiha on poikainen, niin mukavampi ehkä rivitalo on asua sitten. Ja. Mutta eipä sitä, vaikka sitä nyt on tässä isosta talosta tullut pienen kaksi jo, niin sinällään, niin eihän se onhan semmoisessakin talossa, vaikka porukkata olikin paljon, niin hukkatillo ihan vituusti, että semmoista niin kuin ylimääräistä tilloa, että eihän sitä sielläkään nyt loppuussa niin iso ala ole, missä sitä oli aina, että vaikka olisi talo kuin iso, niin se on loppuussa aika pien ympäristö, missä sitä kukki on, että tarviiko se ihminen nyt niin hirveästi sitä kuitenkaan sitä tilloa, että vaikka on isompikin porukka, niin ei välttämättä tarvitse. Ja näin poispäin. Mutta eipä tässä mulla nyt tämän kummosempia nyt lähettää sängy hakuun. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.